Tässä Kekkonen sai lahjaksi tänään tämmösen. Kävi tuolla Suolahen työttömillä. Ja siellä pohjassakin on Kekkonen lukko. Kyllä se on hyvä, että on tommosia hyviä ystäviä kuin tommosen. Minä olisin ensin antanut muutaman euron rahaa siitä, mutta se sanoo vain, että se on hyvälle kaverille. Ei voi tekijää sanoa, kun se kielti, mutta kyllä tuota, niin tuo ei multakaan onnistu, jos laitetaan sorvi pyörimään, niin kylläpähän sitä voisi oikein tulla pyöreistä, minusta tuntuu, että se on tällä kaavella, kun tuo ei multakaan onnistu tuo sorvoaminen, mutta onhan ne minuutti sorvannut maalimaan kyllä, että eihän siinä tuota, niin monenlaista oltu ja hyvä, että on sorvattu, mutta se on nyt sorvit sorvattu ja me aloitan tämän YouTubeen. Heipä!